Jaha, terve. Joulukalenterin luukussa 2 on salilla. Kerro vähän, miten tämä mun projekti, Tikissä 50-vuotiaana projekti on edennyt. Se on edennyt ihan ok. Mä siis täytän 50 vuotta tuossa ensi huhtikuussa ja nyt ollaan kohta, ylihuomenna alkaa joulukuu, kun tätä kuvaa, niin ylihuomenna alkaa joulukuu. Huhtikuussa 50 ja tavoite olla ok tikissä silloin, näin niin kuin fyysisesti. Mutta, tässä nyt kohta puoliväli lähestyy tästä projektista. Lähestyy se koko ajan, ei se niin kohta lähestyy, vaan lähestyy koko ajan puoliväli. Kohta ollaan puolessa välissä, niin en nyt ihan täysin tyytyväinen ole, miten tämä on mennyt. Kyllä tässä iässä on työmaata vähän tässä, että saa kroppansa niin kuin hyvään kuntoon. Mutta on se nyt edennyt tässä kuitenkin ja on tässä vielä aikaa. Mutta homma jatkuu ja nyt on salilla ja täällä on mulla kyykkypainot, jotka ei kovin kummoset ole, 60 kiloa. Eli aika niin kuin kevyet kyykkypainot. Mulla on ollut se nilikkavaiva, mistä on videolla puhunut, mutta se ei estäisi käyttämään sitä isompikin paineja, vaikka kuinka paljon isompia paineja. Mutta mun vasen polvi, peilin kautta kuvataan, niin se näyttää tuolta oikea polvi, mutta mun vasen polvi on vaivannut jo pitkään. Se ei niin kuin yhtään häiriä normaalissa elämässä niin kuin kävelyä, eikä juoksuakaan, mitä nyt tulee juostua jossain. Ei lentistä haittaa, ei sählyä. No sählyä en ole käynyt pellaan pitkään aikaa, mutta ei se siinäkään ole vaivannut ollenkaan. Mutta kaikki kyykistymiset ja sieltä ylös nousemiset, niin käy melko kippeitä. Ja tuntuu vähän, että se niinku voisi vähän niin kuin poksahtaa maisillaan. Tuollakin painolla, kun tekee kyykkyä, niin sieltä nousee ylös, niin tuntuu, että pääseekö ylös. Mutta mä teen sitä kuitenkin kyykkyä nyt vähän kuntouttavassa mielessäkin ehkä. Mä oon nyt tehnyt tässä viime aikana salitreeniä silloin, että on ollut tämmöistä aika perusjuttua. Eli on ollut kyykkyä, ei samassa treenissä näitä kaikkia, mutta kierron aikana kyykkyä, penkkiä, maastavetoa, kulmasoutua, pystypunnerusta, prässiä, sitten joskus kyykyn sijaan prässiä. Ja siinäpä se onkin sitten oikeastaan lisäksi niin leuvan vetoa jonkun verran tuolla. Ja sitten tuossa penkillä niin ranskalaista punnerusta, mutta semmoista aika perushuttua nyt on mennyt tässä joitakin viikkoja. Ja sitten mä vaihan tässä varmaan, en tiedä jo ennen joulua, mutta jossain vaiheessa niin taas vähän erilaiseksi sitten. Mutta nyt vedetään täällä salilla. Kukkuu. Salilla vedetään reeniä ja yritetään saada kroppaa kuntoon. Ei se nyt huonossa kunnossa ole nytkään, mutta ei nyt vielä näytellä mitään paijalta sen enempää tässä vaiheessa. Mä jatkan reeniä. Mihinkähän päin mun kamera osoittaa, tällä puolella on 4K, missä ei ole näyttö. Kuvataan vähän summassa, mutta kuvataan nyt näin. Se, että mä jollain tämmöisellä 60 teen kyykkyä, niin se nyt ei välttämättä ihan hirveästi edistä sitä, että mä olisin tikissä 50. Mutta jos se edistää mun polven kuntoutumista, niin sehän sitten kokonaisuutena edistää sitä mahdollisuutta, että mä pystyn treenaamaan paremmin. Prässissä on sama homma. Mä teen sitä, niin siinä se polvi kippuilee aika pahasti. Mutta sitten taas täällä on tämmönen jalkojen ojennuskoukistuslaite. En nyt tiedä, miten näkyy siinä kuvassa, kun ei näe. Tällä pystyy tekemään ihan täysin.
Ei tunnu mitään kipua polvessa. Nyt en ole tehnyt tällä, kun olen tehnyt näitä perusliikkeitä, mutta tämä tulee taas ohjelmaan sitä tuossa varmaan ihan lähiaikoina. Niin jalkoja pystyy kyllä treenaamaan sillä ihan jees sitten. Kuitenkin. Kyykkärit on kyykkäänty. Tuosta vaan huikkaa. Ja tämän päivän toinen liike on pystypunnerus. Siinä on vähän sama homma kuin tuossa kyykyssä. Kyykyssä on polvikippeä. Tai kyykyssä polvi kipuilee. Ja pystypunnernuksen olkapäät. Molemmat. Mä jo nuorena miehenä oikean olkapään niin kuin viotin sillä heittelin keihästä aktiivisesti. Tai no, mikä on aktiivisesti? Omaksi ilokseni. Se tuli heiteltyä lukioikään asti. Sillä aika innokkaasti kesäisin oman maatilan pelloilla. Pihalla ja pelloilla. Ja lämmittelyt oli ihan aika huonot siihen aikaan. Paitsi se lukio, jossa olkapää oli aika huonossa kunnossa, niin oli pakko vähän lämmitellä. Mutta heitin parhaillaan semmoista omatekoista liian kevyyttä keihästä, puukeihästä, niin 61 metriä. Mikä nyt on minun mielestä tosi hyvä tulos, vaikka se oli ihan liian kevyt keihäs, mutta meepä heittää mitä tahansa kepakkoa. 61 metriä, niin on se aika pitkä matka. Enää eilen tässä läheskään, ei pysty heittämään. Olkapäät on remontissa, myös vasen olkapää. Ei niitä mitenkään operoitu ole, mutta ne on sillä, että jos nyt lähtisi heittämään keihästä, niin pitäisi puoli päivää ensin lämmitellä. Mutta lentistä pystyy pelaamaan ja muutenkaan ei normaali elämää haittaa nekkää. Paitsi salilla, kun tekee pystypunnerusta, niin on aika heiveröistä nuo olkapäät ja tuntuu vähän pahalta. Ei ole koskaan ollut mulla mitenkään vahvat. Ei kyllä mikään muukaan. Osa kropassa on ollut mitenkään vahva, mutta olkapäät erityisesti aika heiveröistä. Mutta tehdään pystypunnerusta sillä mitä pystyy ja ei muuta kuin reeniä. Täällä ei ole pystypunneruksessakaan kummoset painot, 40 kiloa. Ja jännä sillä, että nämä kaikki isot liikkeet, nämä isot hyvät perusliikkeet, niin tuntuu pahemmalta. Sitten jotakin vipaareita, jotka tekee, niin ei tunnu missään. Pitää niitä tehdä sitten enemmän, mutta ei ole tosiaan paljon painoa, 40 kiloa. Mutta. Tähän sillä lailla, kyllähän tämä nousee ylös, ei siinä mitään. Mutta sitten ollaan ihan paikaltaan lähtee punnertaan, niin kyllä tuntuu. Vasemmassa olkapäässä enemmän. Vaikka mä oon oikeakätinen ja oikealla heittelin silloin sitä keihästäkin nuorempana, niin se ei tässä tunnu niin pahasti. Kaikissa heittoliikkeissä se tuntuu. Mutta tässä tuntuu vasen olkapää, joka peilin kautta on tietysti nyt oikein. Mutta vasen olkapää, niin jos lähtee liikkeelle tällä ihan niin aika tuskasta, mutta kun pikkusen ponnistaa, niin kyllähän tämä nyt nousee aika helposti tämä paino ylös. Mutta kaikista pahin tässä on oikeastaan se alastuonti. Joutuu jarruttamaan tuohon vähän, ettei pysty ryssättämään kuitenkaan ihan noin. Joutuu jarruttamaan, niin aika pahasti tuntuu tuolla olkapäässä, mutta ei se mitään, kuntoutetaan. En ole tehnyt pystypunnerusta tosiaan pitkiin aikoihin, niin silloin kun lähdin tätä tekemään muutama viikko sitten, niin kyllä se ihan tangolla lähti ensin liikkeelle, tai ei varmaan ollut edes tuo tango, joku kevyempi. Sitten tangolla, ja olisiko ekalla kerralla niin kuin 25 ollut niin kuin maksimipaino. Tai siis, ei se maksimi sinällään, mutta suurin paino, mitä silloin kokeili. Ja siitä pikkuhiljaa nostanut. Ja ei ole hirveästi painoa, mutta on se nyt mennyt eteenpäin. Paremmalta se tuntuu nyt kuin silloin alussa. Ja onhan tällaista tietysti tuommoisia laitteitakin, millä voi tehdä pystypunnerusta, mutta se on siinäkin vähän sama homma, että olkapää kyllä kipuilee. Sitten tekee kappeammalla otteella, niin se ei ole läheskään niin paha. Onko se sitten niin hyvää liikekään, niin en tiedä, mutta tällä mä nyt tässä vähän pumppailen vielä. Pystypunnerukset on tehty, tanko on siirretty alemmas. Viimeisenä liikkeenä tälle päivää on kulmasoutu tangolla. Siinä on lämmittelypainoa. Kulmasoudussa ei tunnu mitään kipuja. Sitä pystyy tekemään ihan täysiä. Ja mä teen varmaan jollain 60-70 painolla nyt tässä sitten
sarjat. En tiedä, onko se paljon vai vähän. Jollekin se on vähän, jollekin se on vähän ehkä paljon. Mutta mä teen sillä muutaman sarjan ja sitten on tämän päivän salitreenit tehty. Tässä tosiaan ennen joulua sitten niin sillain, miten sit sanoisi, intensiteetti nousee, kun alan tehdä pitempää sarjaa ja taas semmoisia ehkä eristävämpiä liikkeitä. Jää nämä isot perusliikkeet sitten vähemmälle. Se vaihtelu virkistää. Treenit on treenailtu. Viimeinen liike kulmasoutu tangolla oli 70 kilolla muutama sarja. Nyt on jo kotona. Sinne tuli pari tuttua kaveria treenaamaan. Just se, kun minä olin oikeastaan lähdössä, niin ne tuli sinne. Ja nyt mä teen ruokaa vähän ja saa energiaa takaisin. Siinäpä se. Pysykää kanavalla, palaillaan.